miksi Sauno ei tiedä, miksi toinen ei vedä enää mitään. Oho, museen sieltä säännös paska. No heti joku spaisi näin. Odottavasti. Oho. Pankeen osa edelleen kaksi tyyppiä. Joo, mä katson sitä, jotka olette molemmat. Olette tappaneet kohta molemmat kaksi. Molemmat. Sanoin te joskus. Saa vittu. Aika! Pilkotaan tuohon. Mulla on tämmönen kunnon lutnantti Pepo. Lutantti. Lutantti on kuollut. Me tappas se tulimies. Lutatti. Tapa Spicy Boy. Hyvä. Aha. Toi vittu. Jaa, kun täällä oli toi. Hei, tuu nyt auttaa. Tapa toi toinen. Please. Do something. Mä pärjäsin. Mä kun on rampo isän sen. Oho, tää kuoli. Oho! Oho, tosta ei, siinä onkin... Oho. Tuommoinen. Vaikko... Kylmä rauhallisesti vaan suoraan tuu edes tota... Eiks toi nyt vittu liikuttaa? Jep, kuoli. Tämä meni ihan hyvin, kunnes me lähti, kunnes Keko toi ne kaikki meidän luokse. Tuo vaan kolme tyyppiä. Mä en tiedä, miksi yksi tyyppi kuoli siinä kolme tyyppiä edessä. Ja siitä syytti mua siitä. Joo, hyvä! Ei, kyllä, ei mitään. Tää toimii ihan hyvin, että me, kato, tyhjennetään tää. Sitten se on helppo tulla takaisin. Oi, vittu! Tästä vaan kato yksi kerrallaan. Ei mitään. Näin. Kultapusukka. Mitä? Lutti Antti kuollut. Spaisko oli jalattu. Tää oli joku kultahieri se sisällä. Vittu, miten tässä blokattiinkaan mä en enää muista? Se on ehkä tämmönen yksi pieni. Susta nyt... Älä tuo sitten! Miks sä lähet vänsi suoraan tähän suuntaan? Nyt lopeta vittu... Et voi tehdä, miks sä...
teen nyt tänne ihan tahallaan. Mikäköhän toi tähän alas? Ei, mä kuolin kerran! Me selvittiin! Moi vittu! Joo, todella. Saatana. Hyvä, että Keko yrittää edes tehdä tätä meidän tehtävää tässä, koska... Mä oon murhannut näitä täällä. Mä en tiedä, mikä tää tehtävä on. Kaikki on kuollut täällä. Sä et ole luutannut yhtään tällä rahaa vitusti. Haluaa verta. Ei siltä vaan. Oh. Varoa yhtä. Toivottavasti kukaan ei huomaa tätä. Joo. Hmm. On joku kohdassa. Joo, no ei mikään ihme, kun täällä on puolet tästä kylästä kuollut. mä löysin mitä meidän pitää tehdä. Jos se auttaa tässä vaiheessa näin, kun ollaan... No, tämmönen super high alert. Alertti voi. Oi, mä pääsin tähän. Pääsen tänne kakkoskerrokseen tälleen viitusteltisti. Olet tullut kautta. Oh god. Mä näkin sut varmaan. Hyvä tää, et mä... Et tuo sit! Ei! Mä saan pelittiitä. Aiko vittua. Mitä? Täällä on vaan yksi exitti toi alkuperän. Vai vittu. Onneks okay, täältä on alust kaikki kuollu muutenkin, niin... Oho, täällä ei ollutkaan kaikki kuollu. Sinne edes tarvii mennä. Ei niin. Voi vittu. Meillä just näitä miakkoja, jos tässä ei kuuluisi tappaa jengiä. Oikein. Lyrkeä. Ekaal yrityksen.
Slendemone. Tiedä mikä tää juttu, että tappaa kaks kolmasosa ja sitten ei vittu edes demon. Mikä tää demon juttu? Pitäis tappaa tyyli kaikki. Tapa? On kitsune maske. On se ole kunnon kisu nyt. Eikö mikä se on?